Valmentajan tärkein tehtävä on auttaa urheilijaa saavuttamaan oma maksimaalinen potentiaalinsa ja auttaa urheilijaa tekemään parhaan mahdollisen suorituksen tärkeimmässä kilpailussa. Me pystytään yhdistämään dataa useammasta eri tietolähteestä. Me saadaan sieltä viimeisimmän yön unitiedot, syketaso, sykevälivaihtelu. Yöunet näyttää hyvältä ja energiatasot on korkealla, ei muuta kuin lähdetään hyppäämään. Lisäksi me pystytään syöttämään tiettyjä kontrolliharjoitustietoja, niin kuin hyppytestin tuloksia, ja saadaan myös tukea sille, että jos tilanne ei ole täysin normaalia, joudutaan tekemään sitten muutoksia harjoitusohjelmaan tai todeta, että tässä tilanteessa kaikista parasta voi olla lepääminen. Ryhmävalmennuksen näkökulmasta tämä on todella hyvä, koska valmentaja saa kokonaiskuvan siitä oman urheilijan porukkansa tilanteesta. Urheilija herää aamulla ja tuntee vaikka, että vasemmassa polvessa on taas se vähän sama kolotus, niin se täkkää sinne oman kroppansa kuvaa mobiilisti, että toi ei ole kondiksessa. Ja sitten kun se on 3 tai 4 päivää peräkkäin, niin seuraamalla tätä järjestelmää päästäisiin aika varhaisessa vaiheessa jo kiinni, että hei, nyt ennaltaehkäistään näitä vammoja, pidetään urheilijat terveinä. Sitten kun se yhden urheilijan valtatie yhdistetään ikään kuin moottoritieksi, että me ehkä tiedetään, mitä se on kansainvälisellä huipulla. Ja sitten me pystytään vaikkapa katsomaan yhden ikäryhmän kehitystä lajista riippumatta tällaisissa yleisissä tekijöissä kuin palautumisessa tai kuormittavuudessa. Kansainvälisesti huippu-urheiluun tarkoitetut ratkaisut on suurten lajien, suurten joukkoiden ja ammattilaislajien käyttöön suunnattuja ja siellä vielä tällaisten erityisammattilaisten käyttöön tarkoitettuja. Ja näiden ajatusten pohjalta sitten lähdettiin rakentamaan ratkaisua, joka on tämmöinen palvelualustapohjainen ratkaisu. Tärkeää, että me pystytään sitten sieltä loppukäyttäjän tarpeista katsomaan sitä, että millä tavalla sitä pitää koostaa ja analysoida, jotta me saadaan käyttökelpoista tietoa ihan siihen arkivalmennukseen, ihan konkreettiseen käyttöön ja käytäntöön. Kyllä datassa on valtavat mahdollisuudet viedä yleistä ja myöskin yksilökeskeistä urheilutietämystä eteenpäin.